Moi ihana. Mitä kuultana? Tosi kiva nähdä sinua uudestaan. Nyt mietin nopeasti sun kasvumittaus. Meillä ei ole niin paljon aikaa. Tästä syystä aloitetaan otsan leveys. Nenäsipituus. Tää on se silmävaivu. Nyt tästä aloitetaan mitata. Tehdään otsan leveys uudestaan, otsan pituus uudestaan. Tää leukaus. Joo, istukaa rauhallisesti. Kiitos. Nyt pusketaan näitä suutaan, pusketaan. Joo, kaikki näyttää ihan kunnossa. Paljon kiitoksia, että olit tänään minun kanssani paikassa. Jos sä tykkäät minun kanavasi ja voit seuraa ja katso minun videoita, kiitos paljon.